ihan tarkka stäkki koko ajan, paitsi ne branded ihmiset. 4, 3, 2, 1. Ja sitten omat defensive cooldownit, täällä ei leikitä. Mä katson tosta saatana ton damage deikkeni ja sit heitetään vittu sieltä kaikki mun paitsi tankit, jos ottaa pakko. Trappi, liikkuu. Vien pois. Ja sitten Depsulle tiedoksi, niin se toinen peissi, missä tulee se riiveri, niin siellä vasta sitten käyttää potioni. Beware. Peruuttakaa ja ylireippaasti siitä. Silloin ne miinat ei mene tonne keskään. Meitä ottaa mun sen tänne. My power knows no limit. Beware. Miina. Okei. Okay. Se kasvaa, niin otetaan hiukan. Päälepeles. Perut sulla oli niitäkin. Avarokaapran. Iskari juokse vaan kun tunne sieltä. Kannattaa juosta vaan kunnolla siis niinku vaarista pois. Tulta se ei tee päälle, niin hiilis ota kuolemaan. 5, 4, 3, 2. Kaho säästä manaa. My power knows no limit. Ei mun kähätä. Sitä menee aivan vitustiin toisessa kolmannessa. Joo, reissä. Kyllä mä oon tässä ollut. Joo, hyvä. Rip. Varokaa knockbacki. Beware. Miina. Kaksi miinaa mahtuu meille vielä. 5, 4, 2. Ei se lyömään sinne. Joo. Command the arcane. Beware. Joo, ottaa kalloa. Räjähti just sopivasti tuo ääni. 5, 4, 3, 2, 1. You have earned my wrath. Äri. Gone. You. Beware. Niina. 5, 4, 3, 2, 1. Big gun from my sight. Tarkkaan ajatettuja. Totta kai. Suunniteltuja. Beware. Niina. Keskelle. Esmi mata aika. Cool. Välitön nukee sitten. Ja matan tokan kiitsää siis. I must focus my power. Eikä haittaa jos... Saattisarvi. Joo, hyvä huut. Such power. Tapa sieltä joku. Otan nää. Cedric. Haluatko me samassa närvissä edes? Ammussarvit on, onks sun parrake jommakumman? Mun tää. No. Ampukaa jompikummin noin pikku ja siis parrake. Ei tarvi oikeesti. Otan nää. Näitä muuten alkaa kuolemaan aika lujaan tahtiin. Joo, meni jo. Etteikös meidän paladin saanut? Meillä on kato manaa täydet kaikille. Se on hyvä, että on. Kohta ei oo. Niin, mutta sen takia tässä pääsee painamaan. Kuule. Kuunnelkaa apu huutoo. Tankit myös. 5. Nyt tulee viimeiset. 3. Ootelkaa vielä. Tos boksahtaa pari. Cooldownit. Ja pois. 5. 4. 3. 2. 1.
You have earned my wrath. Good job. Vähän menee eri tavalla kuin yksi satana truuppa ja yksi triskipappi. Juu. Oi joo. Miina. Huntteräitä kaveri. Mennään sen toisen. Mm. Tai... Ei mennä toisen sun. Joo. Häri vielä. Juu juu. Kuus mulla. Tuo... Otetaan yks vielä. Tuotte sen ädin jälkeen, tuoko toi ihan viireen, kun me saadaan se miina tähän saman tien. Joskaa pois keskeltä. Nyt sit on se peissi, jos katsotaan niitä tummiin defensiivejä cooldowneja. Varokaa äärin miinaa. Tässä pitää käyttää omia cooldowneja. Et meillä ei oo manat loppu. Mä tauttaan takas keskellä. Joku räjäytti miina. Kiitos siitä. Se oli just se sinne ädin alla ollut. Jep. Ja missä vittu ne rangedit on? Tietysti toisen miinan viereen mennään. Niin no sinne, no. Tänne näin. No, no jonne. Seuratkaa tuota kuuta. Äri. Beware. Brandedi jää. Hän nyt tulee debuffi mulle. No hyvä. Vee bossi pois. Tänne. Gaani seitsemästäkin. Safe. Ovinda 9. Brandeli 10 jo. Yep. 4, 3, 2, 1. My power knows no limit! Kanon. Tänne taak. Beware. Ädi, ädi, kaikki nyt sieltä. Joo, odotetaan tästä. Vetän tuon Mark of Chaosin tänne. Jätkö pois? Joo. Onko? Vain aina seuraava tuohon Novaan, niin pistä tuon vampi. Safe. Three, two, one. You have earned my wrath. All right. Nyt on pakko vielä eteenpäin. Ready. Vielä eteenpäin. Pomppikoon niin vähän siihen. Joo. Beware. Ädi nuri. Vittu. Oi vittu. Four. Isirit. Varokaa, Kuusi takia okay, mulla. Pois tankin luota. Tää on hyvä pois. 47 jari on tässä reunassa. Noni. Mikä intermissio? Noni. Ja taas ehtii nukea sitä... Sitä tota... Kaikki skullin luo. Tai no siis melee skullin luo. Hetki ehtii vetää skullia. Ja kohta sit valmiina. Mä tauttaan ton... Sulle siitä ton riiveri. Mulla on vie kyllä. Mulla on se frintti. Ketä tankkaa riiveri? Minä. Noni, sitten mennään. Ja nyt pitää tulla sit kaikki teidän potionit sun muut. Ja nyt sit nukee tää koko tän kaitiainin perkele. Ja melee lähtee sit riiveristä, kun se on jossain kymmenes pinnas. Juoksee jo. Ja Andu pois keskeltä. Ja yritetään hinut silleen, ettei mene ne isot cooldownit tässä. Uberi. Varokaa Esmiel. Ja jos menee ädien tappo hyvin, one. Niin muistakaa 4 jardia ja pallo. Elee ädeihin jo. Tulkaa. Magi on maassa. Noni. Ympäri pois. Uberi. Cooldownit. Ja pois. Branded kuoli. Ei nyt tarvii. Ota bossi. Älä tei. Jaha, jaan tuolla kans. Äri alas. Multa tää mielellään pois, mun pitäis hinaa.
Joo, joo, kohta tulee se Forsnova, niin varokaa nyt sitä sitten. Jep. Ädi alas. Foxi. Ädi, kohta tulee palloi. Niin sattuu aivan perkeleestä. Beware. 5, 4, 3. Forsnova tulos. Ai, mä kuolin. Nostaa, nostaa nopee. Nostin. Eikä pallot saa osua. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Kaani, heitä mulla vielä. Ai vittu, minä saat tuluja. Nostin. Mulla ei oo enää tankeja mitään cooldowneja. Mulla on. Healing taidi on auki vielä. Okei. Okay. Laita se kohta sit Forsenova kun tulee. Beware. Tulla se. Katsokaa Forsenova sitten tarkasti. Joo, omat cooldownit siihen kaikki, mitkä alentaa, että ottaa tällä... Ottakaa toi puu, ottakaa bossa sit. Palloja. Varovasti. Palloja tulee. Vampi. Omat cooldownit. Taidimaas. Varokaa trappi. Tuva pois sieltä, tuva pois sieltä. Tulossa jo. Hyvä. Siinä on hyvä. Siis vaan bossi, bossi vaan. Bose vaan, bose vaan, bose vaan. Kaikki posee, vaikka ädi syntyis, niin posee vaan kaikki. Kiitos! Mä en oo vaikka sen koskaan. No, selitänkö. Kutsoo! Nice one. Todi! Nice!